No niin, tervepä terve arvon katselijat, se on Tigru 2 tässä ja joo, pientä taas tällain tärstän kerran, pientä tällaista, onks tää nyt sitten tarjon tuokio varmaan tämäkin, ja tota, joo, muutama asia, mistä ajattelin puhua, mutta tota, ihan ensimmäiseksi jälleen kerran muutama lahjoitus tullut, kiitokset niistä, joten tota, hypätään sinne Steamin puolelle, Tigru pallo sulle. No joo, ja kiitokset sinne Tigrulle, ja tota, joo, tosiaan pari lahjusta tullut, ja käydään saman tien kimppuun, eli kaksi juttu lahjaa, hyi, varmaan näkyy molemmat tässä kerralla. Kyllä, ja kuten sieltä voi vähän nähdä, niin samalta tyypiltä, herranjumala, se on niinku mun suurin fani ehkä, ja tota, joo, Joppe, tee let's playtä tästä pelistä, tosiaan, Joppe. Joo. Wolfenstein 3D. Joo. Jotain Wolfensteinia mä muistan pelanneeni vähän pienempänä nappulana. Mä en itse ihan varmaan hirveän jotenkin tutun näköinen, että tota... Onks tää joku niin kun... Perhana, kun tässä ei pääse suoraan ton pelin sivulle. Eli onkohan tää niin kun joku... Joku tota... NS-remake. Siitä alkuperäisestä... Joo, siinä ei oikeastaan sano, mutta tota, let's playtä todennäköisesti en tuu tekemään, pahoittelut vaan, että tota, tää ei ehkä ihan kuitenkaan semmonen, joka mua niin paljon kiinnostaa, mutta tota, pitää varmaan testata tätä ja katsoa, että onks tää joku sellainen, mitä mä oon joskus pelannut, ja sitten tietysti tota, Wolfenstein Enemy Territory, sitä tuli yhdessä vaiheessa tai joskus pelattua aika paljon. Eli siis niin kuin monin peli FPS-räiskintä. Se oli ihan toimiva ainakin silloin aikanaan. Että tota, en tiedä pelataanko sitä nykyään enää ollenkaan, mutta tota, hyväksytään lahja ehdottomasti ja lisätään jo niin suureen kokoelmaan. Ja toinen Joppe ES. ES Jonne, ei kun Joppe, mut Joppe, joo. Samalta mieltä siitä, Spear of Destiny. Tästä mulle itse okei. Okay. Castle Wolfenstein mainittu, eli siis liittyyköhän tääkin jotenkin? Joo. Tää itseasiassa taitaa liittyä siihen samaan maailmaan, ja eikös tota... Sieltä oo tulossa uusi Wolfenstein? Muistaaks mä nyt ihan väärin, eli siis Bethesdalta olis tulossa. Ja tota... Se saattaa, että mä puhun nyt ihan eri pelistä, tai siis, että se oli joku eri nimi. Jotenkin mulla on sellainen kutina, että se Bethesda. Wolfenstein-peli oli, ja se itse asiassa näytti, tai vaikutti ennakkoon ihan tota silleen mielenkiintoiselta. Eli FPS-peli, mutta siinä oli ilmeisesti jotain pieniä niin kuin roolipelielementtejä. Että tota, se vaikutti ihan periaatteessa mielenkiintoiselta, että saa nähdä, että millainen pläjäys sieltä tulee. Mutta tota, tästä mulle ei tosiaan mitään hajua. Hajua ollenkaan, mutta tota, ei sitä muuta, hyväksytään lahja, lisätään kokoelmaan. Boom, ne on siellä. Ja tota, eikä siinä muuta. Kiitokset vaan Jopelle, miten se taipuu, en tiedä. Lahjoituksista, ne on aina sydäntä lämmittää, mieltä lämmittää, ylentää, en tiedä, joo. Pistetään sinne takaisin Facecam-tikron puolelle. Boom! No niin, ja täällä lahjusta tullut, joten ei siinä muuta kuin lähdetään suoraan avaamaan. Eli yksi uusi lahja. Katsotaan, mikä se löytyy. Tosin mä sen tiedän, joo. noin, kyllä. Tigru 2. Tigru 2. Ja jotta näin, ei muuta kuin pelejä väsäilee. Loistava peli ja tekijätkin mukavia heppuja. Varsin varten otettava peli jopa pelailuksi, kysymysmerkki, köhkö, peli käyntiin, niin, ei, lehkeri, nyt cap. Game Dev Tycoon, kyllä, tää oli meikäläisellä toivelistalla, joten kiitokset vaan lehkerille, kun toiveeni toteutui, ja siellä näköjään hattu varo lisää, että sieltä kaveri luettaus, sattupas omasti. Niin tota, mä puhelimella on pelannut Game Dev Storia, eikö se näin ollut? No tässä on tää mun puhelin on vieressä, niin mä pystyn nopeasti se tsekkaamaan tästä. Kyllä, Game Dev Story. Ja tota, mä tykkäsin siitä kyllä, se oli pirun hyvä.
tykkäsin kaikin puolin ja... Aa! Mitä helvettiä? Siis tää on ihan uskomatonta. Kesken nauhoituksen mulle lahjoitetaan peli. Herran jumala sentään. Huhu. Siis tää on ihan niinku rehellisesti tuli tos noin suoraan. Joo, mut tota... Joo, nyt meni vähän sekaisin. Niin tykkäsin Game Dev Storysta, ja tää on ilmeisesti erittäin samanlainen peli. Niin tota... Tätä pelailuks en ehkä näkis sitä, tää on vähän niin... En ehkä pelaa, mutta striimipelinä ehdottomasti toimii, ja... Kiitokset Lehkärille tässä käytä tsekkaamassa. Hänen kanavansa tosin siellä on vähän hiljaiseloa vietettä, mutta ehkä hän vielä komeen comebackin tekee. Hyvää materiaalia kyllä oli siinä asti, kunnes rupesi pitää tauko. Mutta ehdottomasti hyväksytään lahja, lisätään kokoelmaan ja tota, napataan saman tien tää uusi. Siis tää on ihan niinku uskomaton sattuma. Tikru 2, juu, lahja, tässä, toivellista, tarjous, halpa, ylimääräistä, rahaa, Steam. Tilillä Tikru toivoo. Paahto nautti. Ja mä itse asiassa tota, nyt kun on tuo Steamin Greenlight-pelit on alessa, niin tää oli itse asiassa ainoa, jota mä olin ostamassa. Mutta hyvä, etten kerinnyt ostamaan, koska tota, paahto näytti tämän meikäisen hommas. Eli siis mä kattelin, että tää oli ihan mukavan näköinen oloinen tapaus. Ja tota, halpakin hinnaltaan, niin olin ajatellut tän ostaa, mutta... Perhana vietä, nyt kyllä niin kuin pamahtaa ihan uskomattomasti. Lämpimät kiitokset Pahtonautille, tämäkin toimii toivottavasti stream-pelinä oikein mainiosti, mutta tota, hyväksytään lahja listaa kokoelmaan. Boom! Kiitokset Lehker, kiitokset Pahtonautti. Ja joo, ei siinä muuta. Noniin, saatiin taas ne hoideltua siitä, kiitokset vielä kerran lahjoittajalle. Vaikka näitä kaksi olikin, niin oli vain yksi lahjoittaja, mutta joo. Pari asiaa tosiaan olisi tarkoitus tässä höpistä. Ensinnäkin 700 tilaajaa meni tässä joku aika sitten rikki, ja kiitokset. kiitos paljon siitä. Ihan tällaista niin kuin mukavaa, tasasta tahtia. Ei mitään hirveätä spurtteja tässä tullut missään vaiheessa, mutta sellaista niin kuin tasasta nousukiitoa, jos näin voi sanoa. Ja tota, se on ihan mukava huomata, että kanava kasvaa koko ajan ja saadaan uusia katselijoita. Se on aina mukavaa meikäläisen puolesta. Se on tavallaan sellainen, vaikka se subien määrä nyt ei periaatteessa niin siinä mielessä tärkeä, että se homma on kuitenkin samanlaista, se kuvaaminen ja näin päin pois. Mutta siis kyllä se tavallaan kertoo, että mä teen jotain oikein, jos tilaajia tulee lisää. Näin mä ainakin haluaisin sen ajatella, joten tota, kiitokset kaikille, jotka on nähnyt kanavan tilaamisen arvoiseksi. Mutta tota, tavallaan se ykkösjuttu tällä videolla on se, että mä oon vähän pyöritellyt, tota, mä tosiaan viime kerrallahan puhuin tuosta mahdollisuudesta, että englanniksi rupesin tekemään ja tekisin sitä varten uuden kanavan. Mutta tota, tämä asia ei ole se, vaan se on yksi toinen, jota mä oon tässä nyt, tavallaan se on ollut niin kuin jo pidemmän aikaa, mutta nyt niin kuin viime viikkoina varsinkin, niin se on ruvennut niin kuin enemmän miettinyt sitä, että jos näin tekisi. Ja kyllä mä oon näin päättänyt, että mä teen uuden kanavan, ja se kanava keskittyy blogaamiseen. Kyllä, eli meikään tekee itselleni ihan oman vlogikanavan. Mä tosiaan varsinkin viime vuoden puolella enemmän tein muutaman sellaisen ihan niin kuin, jos voisi sanoa, asiapohjaisen blogin. Eli joka ei tavallaan liittynyt kanavaan, eikä siis niin kuin niin, siis näin päin pois. Että tota, ja se on mukava homma. Mä tykkään siitä. Mulla tavallaan niin kuin on monesta asiasta oma mielipide. Mikä ei se välttämättä ole hyvä asia, nimittäin joskus kanssa pitää vain suu kiinni, mutta tota, mä kuitenkin tykkään ajatella asioita ja näin päin pois. Ja mä omasta mielestäni omaan ihan mielenkiintoisia mielipiteitä tai siis niin kuin näin päin pois. Ja mä tykkään silleen niin kuin useasti katsoa vähän niin kuin useammalta näkökannalta, niin se ehkä... Se ei tavallaan jää välttämättä niin yksipuoliseksi, että mä niin kuin koen, että mulla olisi sillä puolella annettavaa. Ja nyt kun tässä työt loppuu, niin tota, mulla sitten varmaan aikaa riittää.
näyttää, mutta tota pelivideoiden kuvaamista ei kuitenkaan pysty ihan niin tekemään erinäisistä syistä, jotka mä oon muutaman kertaan sanonut, mutta toisaalta taas blogaaminen olisi tullut paljon helpommin, koska tällä mun ihanalla rakkaalla puhelimella, joka on ihan paskana perhana Samsung susta ja mihinkään, niin tota, pystyy kuitenkin nappaa sen mukaan, mennä johonkin rauhalliseen paikkaan ja kuvata, että siis niin kun se onnistuisi nytkin myös, niin mä ajattelin, että perhana vietä vedellään itselle vlogikanava ja ruvetaan sinne tekemään, koska mä en kuitenkaan halua, kuitenkin tää on ollut alusta lähtien niin kun pelivideoita tai pelipainotteista varten, vaikka mä oon noita muutama tehnytkin, niin mä en halua sit sitä, että tulee niin kun, tai se rupeaa niin kun olemaan melkeinpä pääasiallista sisältöä tai siis niin kun erittäin isona osana rinnalla vlogaaminen, niin mä en halua sitä, vaan mä haluan nimenomaan, että ne, jotka on pelivideoita varten suvannut mut, niin ne saa myös niitä. Ja sitten tota, tällä vlogikanavalle saa sitten ne, jotka tai siis haluaa mun vlogaamista katsoa, niin saa tietää sitten sen. Niin mä tavallaan haluan pitää nää erillään, niin sitten ei tarvi sieltä subboxista katella, että aha, nyt tuli taas vlogivideo, meikä ne otti Deus Exää tai jotain vastaavaa. Että tota, mä näin tän parhaimmaksi ratkaisuksi tässä tilanteessa, ja tota, mä... Tota, tällä hetkellä vielä mä en ole ihan ton nimen suhteen varma, vaan vähän tässä pyöritellyt, että tuskin mitään kovin omaa perästä ei tule, että nimiä vlog tai vlogs perään, katsotaan, että mitä mä sieltä loppujen lopuksi tuun, mutta kun tää video tulee ulos, niin kanava on kyllä tehty jo siinä vaiheessa, ja linkki löytyy alapuolelta. Että käykää myös tsekkaa, että jos teet kiinnostaa meikäläisen vlogaaminen, niin tilatkaa ihmeessä, mutta kuten mä siinä kommenteissa viime kerralla pistinkin, että mä en halua, että te koette, että teillä olisi joku velvollisuus. Mä en tiedä, voiko tälleen kenellekään käydä, vaan että voisi, että tota, teillä olisi joku velvollisuus sitten niin kuin tavallaan tilata tämä mun toinen kanava. Että jos teet kiinnostaa vaan pelivideot, teet ei kiinnosta mun vlogaaminen erilaisista asioista, niin se on ihan enemmän kuin ok. Että jättäkää silloin tilaamatta, mutta jos teet kiinnostaa, te olette muutaman varmaan vlogin meikäläiset nähnyt siis niin kuin asiapainotteisen, ja jos se on vaikuttanut niin kuin, että mulla on jotain järkevää kenties sanottavana, niin tota, tilatkaa ihmeessä ja kertokaa eteenpäin. Se on tosiaan aina, kun uutta kanavaa jokainen on siinä ollut, että uutta kanavaa aloitellaan, niin se on aina vähän vaikeeta, niin tota, se olisi hyvä sanoa sellainen mukava startti siihen kärkeen, mutta tota, siis mua ei haittaa, vaikka mulle ei tulisi yhtään tilaajia aluksi. Joka tavallaan tarkoittaisi, että mun nykyisestä tilaistakaan kukaan ei tilaisi. Niin tota, se on ihan ok mulle, se ei haittaa mun sinällään yhtään. Nimittäin tää tosiaan kuitenkin on pelivideoita varten tää kanava, niin tota, jos te vlogaaminen kiinnostaa, niin se on ihan fine. Mutta tota, sille varmaan rupeaa videoita tulemaan, ei välttämättä ole vielä tässä vaiheessa, kun tää video tulee ulos, niin yhtään vielä kuvattu, mutta tota, sinne pitäisi ruveta ihan silleen niin kuin ainakin viikoittain jotain vlogihommaa tulemaan. Mä en ole vielä ihan varma, että miten mä sen käytännössä sitten teen, että otaks mä vaan jonkun random aiheen ja hypisen siitä. En tiedä. Ja tota, toinen mä tuun pitämään aika hyvin tämän mun tyylin, mikä mulla on näissä ollut, että siis niin kuin kamera rullaamaan mä hypisen. Mä oon tietysti vähän etukäteen miettinyt, että mitä mä sanon, mutta en mitenkään niin kuin ranskalaisen viivoilla tai mitenkään. Että tota, ihan pienessä pääkovassa niin on sen jotenkin miettinyt ja annan rullata ja en mitenkään silleen niin kuin hirveästi aggressiivisesti leikkaile. Joku saattaa tykätä toisella, tai siis tästä meikäläisen tyylistä, joku saattaa tykätä toisenlaisesta tyylistä, se on ihan ok. Mutta tota, todennäköisesti mä tuun pitämään tämän tyylin, koska se meikäläisen ehkä sopii. Saattaa olla ihan johtuen siitä, että on hieman laiska, mutta tota, mä haluan ajatella, että tämä myös ihan oikeasti niin kuin on meikäläiselle sopivampi tyyli. Siis totta kai, jos tulee niin kuin jotain sellaisia 5 minuutin mittaisia torkahduksia, ettei tule oikein mitään, niin totta kai mä silloin leikkaan pois. Mutta tota, suuremmaksi osaksi ihan niin kuin saatte nähdä meikäläisen ajatuksen juoksua tässä näin putkeen. Mä kuitenkin, mitä mä oon ihan ilosta ollut huomata, että mä pystyn aika hyvin niin kun pitämään puheen sujuvana suhtkot aiheeseen liittyen. Tähän saattaa tietysti tulla poikkeamia, mutta vähän niin kun sellaisia oikopolkuja mennään vähän asian sivuun, mutta siis suurin piirtein mä oon onnistunut aika hyvin pysymään kuitenkin aiheessa ja pitämään puheen sujuvana, joka on ihan mukava huomata, että pystyy myös, tai siis nimenomaan se mahdollistaa sen, että mä pystyn tota
tukkaan paskan, mitä mä sanoin noista poikkeamista, niin tota, pystyy pitämään sen tyylin nimenomaan sellaisena, että ei tule hirveästi niin kuin leikkauksia, mutta tota, joo, olisiko se siinä. Eli lämpimät kiitokset vielä ensinnäkin lahjoituksista, mutta vielä ennen kaikkeammin, se ei ole sana, mutta ei se mitään, yli 700 tilaajalle lämmin kiitos. Tää hienoa huomata, että oma työ maistuu noin monelle. Ja tota, joo, eikä sinä sitten vielä tee viimeisenä, ehkä tärkeimpänä kuitenkin, meikäläinen Tikru Goes Vlog, siinä koska kanavan nimi. No ei ehkä, mutta tota, tosiaan Vlogin kanavaa ja käykääpä siinä tsekkaamassa, jos yhtään kiinnostaa, kertokaa eteenpäin. Mutta tota, ei sinne muuta. Se on loistavat jatkot vaan kaikille ja nauttikaa loppukesästä, eiköhän tässä nyt kesä ole jo ohi mennyt. Alkusyksystä nauttikaa jo siellä koulussa ja töissä. Meikäläinen tässä varmaan makoilee sitten. En tiedä mihin asti pitäisi varmaan töitä ruveta katselemaan, mutta tota, joo. Ei siinä muuta, se onpi meikänsä puolesta. Loistavat jatkot kaikille ja mennään seuraavan kerran jossain, en tiedä missä. Joo, morjens! No niin, ja vielä vähän meinasi unohtua, eli siis tota, tosiaan 700 tilaan kunniaksi vielä pientä arvontaa köhiin, eli tota, tossa oli tosiaan Humble Bundle käynnissä, ja tuli se hommattua, kunnes sitten tajusin, että mä omistan aika paljon näistä peleistä, mutta mä katsoin, hei, tuolla on hyviä pelejä, tää on pakko hommata. Niin tota, pistetään sieltä osa jakoon ja mä pistän tonne descriptioniin ne pelit, mitä sieltä, tai siis mitä voit voittaa. Ja siis pistät vaan kommentteihin, että minkä pelin arvontaan osallistut, niin se riittää. Eli siis jokaisella pelillä on aina oma arvonta, niin tota, saadaan sieltä kaikki pelit jakoon. Ja ei tarvi mitään tilata, ei tarvi tykätä näitä perinteisiä, mitä jotkut tykkää tota tähän vähän samaan pistää, mutta tota, mulle ei tosiaan ne tota, on niin tärkeitä, että jos haluatte tilata tai tykätä, niin se on ihan oma valinta, mutta tota, arvonta on tässä se NS-pääjuttu, että tota, tosiaan tällainen pieni lisäys tähän loppuun, ja tota, en tiedä, olisiko vaikka joku viikon päästä sitten vaikka arvonta suoritetaan tai jotain vastaavaa, mutta tota, ei siinä, pistäkää peliä kommentteihin, että mitä haluatte ostaa. Minkä arvon haluatte osallistua, niin tota, se on siinä selvä. Joo, ei tässä muuta.